Lasse, hei, ootko miettinyt noita oppimisympäristöjä? Kyllä, mä oon aika paljon miettinyt, että jos seuraa tämän päivän kouluun ja opettamiseen ja oppimiseen liittyvää niin keskustelua, niin aika paljon puhutaan oppimisympäristöstä, laajentuvista oppimisympäristöistä. Niin, eikö se ole jännä, että kuitenkin periaatteessa me aina ajatellaan, että se on se luokkahuone, se oppimisympäristö, tai sitten se on vähintäänkin se koulu sit niiden jumppasalien ja käytävien kanssa. Ja mä en tiedä, että musta tuntuu, että aika paljon kaikenlaista voi tehdä koulu ulkopuolellakin. Mm. Ja jos ajattelet tavallista luokkahuonetta, perinteistä luokkahuonetta, jota me pidetään niin kuin itsestäänselvästi oppimisympäristönä, niin kyllähän se on se oppiminen. Aika pitkälti se on kielellistä, se on tekstiä, aika usein samaa kaikille yhtä aikaa. Ja sitten toisaalta niin, se on tämmöistä lineaarista. Niin se on kyllä, niin kuin, jos ajatellaan, että millä muulla tavalla voisi oppia, jos menisi johonkin autenttiseen ympäristöön, niin voi olla, että oppimisen se tapa muuttuisi ja se oppimisen laatu muuttuisi. Kyllä mä ajattelen sillä tavalla, että tulevaisuuden luokkahuone on kyllä niin kuin laajentunut tarkoittamaan tosi monenlaisia ympäristöjä. Joo, niin mäkin luulen, ja varmaan koulussa pohditaankin tällaisia asioita. Ehkä varmaan voisi pohtia vielä enemmän, ehkä vähän tietoisemmin, että mitä ne tarkoittaa niin kouluoppimisen kannalta ja miten niitä voisi ehkä niin kuin hyödyntää, mennä yli ikään kuin oppimisympäristöjen rajojen. Niin justi, ja niin kuin, että millä tavalla oppimisympäristö vaikuttaa oppimisen laatuun. Koska se todella vaikuttaa. Siinä on merkitystä sillä, että oppimisen tapa ja oppimisen laatu muuttuu. Muuttuu, joo. Kuule Leena, jos mietitään tämmöisiä erilaisia oppimisympäristöjä ja koulua, niin mitä sä ajattelet, että mikä opetussuunnitelman rooli voisi olla siinä asiassa? No joo, ainakin tommosena, kun opetussuunnitelma nykyisin kirjoitetaan, niin se voi kyllä olla, että se on pieni ongelma. Mitä sä, onko se liian yksityiskohtainen, liian pieniä asioita täynnä, vai mikä se on? Niin kun... Jos sä nyt mietit, että opetussuunnitelma, sehän on tietysti juridinen asiakirja, mutta se on samalla pedagoginen asiakirja. Erityisesti kai. Niin. Ainakin jos ajatellaan, että koulu niin kuin muuttuisi tai kehittyisi tällaiseen suuntaan. Niin mä mietin sitä, että opetussuunnitelmassa on siis sisällöt, tavoitteet, arvioinnin kohteet. Joo. Ja sisällöt on siis niin kuin oppiaineita, niin oikeasti mun mielestä ne on kauhean pieninä palasina. Hirveän niin kuin fragmentoituneita ja yksityiskohtaisia ne oppiaineiden sisällä. Eikö opettajat sano aika usein, että niillä on kiire tavallaan toteuttaa kaikkea sitä yksityiskohtaisesti? Ja kato, kyllähän siihen liittyy sekin sitten, että kun oppimateriaalit, oppikirjat tulkitsee sitä opetussuunnitelmaa niin, että ne kirjoittaa sinne oppikirjaan vuosiluokan oppimäärän kokonaisuudessaan. Niin oppikirjat kyllä sitoo silloin niin kuin älyttömän paljon. No miten sä sitten, miten sä niin kuin muuttaisit, jos pitäisi muuttaa ne opetussuunnitelmaa mä varmaan laittaisin, tai en mä tiedä, kun mä ajattelen näitä niin kuin tämmöisiä autenttisia oppimisympäristöjä, niin musta tuntuu, että oppiaineiden sisällöt pitäisi ehkä paketoida vähän niin kuin isompiin kokonaisuuksiin. Tuo kuulostaa ihan järkevältä. Koska jos me ollaan täällä vaikka metsässä, niin ethän sä voi täällä nyt opiskella pelkästään sieniä, kun täällä on kyllä kaikkea muutakin. Huhu. Semmosta kuulun rupesin tuossa matkalla miettimään, että jos koulut tekis systemaattisesti ja jatkuvasti yhteistyötä erilaisten muiden oppimisympäristöjen kanssa ja ylitettäisiin rajoja puolia toisin, niin millaisiahan seuraamuksia, vaatimuksia sit olisi koululle tai opettajille, tai mitä sä ajattelet? Kyllä musta tuntuu, että ikään kuin opettajan niin kuin työn kuva muuttuisi, ammattitaidon vaatimukset muuttuisi ehkä jollain tavalla. Eihän me ole kovasti totuttu tekemään yhteistyötä, ja varsinkaan yhteistyötä muiden ammattilaisten kanssa. Niin, ja yhteistyön tekeminen on itse asiassa vaativa taito, että sitähän pitää opetella, ja jonkun varmaan vähän ehkä johtaakin jollain tavalla. Niinpä. Se
se vaatii varmaan koululta sekä sitä opetussuunnitelman uudistusta tai muutosta, opetussuunnitelman ajattelun uudistusta ja muutosta. Mutta sitten toisaalta, niin kyllä mä mietin tietysti sitä, että kun aika paljon tämmöisiä pedagogisia toimijoita on koulun ulkopuolella. Asiantuntijoita on pedalehtoreita taidemuseoissa, museoissa. Joka paikassa on sellaisia henkilöitä, jotka tekee pedagogiikkaa. Mutta opettajalla, musta tuntuu, että ikään kuin se opettajan vastuu niin kuin entisestään kasvaa. Opettajan pitäisi osata johtaa sitä pedagogista yhteistyötä. Olisiko sitten joku sellainen niin kuin moniammatillisen pedagogisen työnjohtaja tai joku? Joo. Moniammatillisen yhteistyön pedagoginen johtaja. Jotain sellaista. Se on aika vaativa homma, nimittäin opettajahan tuossa yhteistyössä on se henkilö, joka jotenkin sitoo opetussuunnitelman siihen koulun ulkopuoliseen ympäristöön ja sitten toisaalta sen koulun ulkopuolisen ympäristön ja asiantuntemuksen siihen opetussuunnitelmaan. Mutta jatketaan matkaa, meillä on vielä 50 kilsaa jäljellä. No niin, hyvä, että on 20 jo takana, mentiin. Oota, mä vedän vähän henkeä. Niin piti siitä vielä, että jos opettaja on siis tällainen moniammatillisen yhteistyön pedagoginen johtaja, niin mitähän sitten seuraamuksia tai, niin. Tai pitäisi miettiä niin kuin koulun kannalta ja vaatimuksia tai mitä sä ajattelet? No kyllähän se niin on, että ei se opettaja yksin voi mitään tehdä, että kyllähän se koulu on se kokonaisuus ja koulu on se koulukulttuuri, sitä johtaa rehtori. Mm. Että kyllä se pitää olla niin kuin se halu varmaan sen koulun muutoksen tai uudistamisen tai kehittämisen, niin kyllä se pitää olla siinä yhteisössä. Mm. Ja sitä yhteisöä johtaa rehtori. Mm. Että en mä tiedä sitten, että kato vähän kuin upean näköistä, kun näkyy noin kauas. Et rehtorin rooli on varmaan tosi tärkeä. Niin. Että se katsoo tuonne etäälle ja kyllä sillä pitää olla mielessä itsellään se joku visio, niin. Strategia, johon se saa sitten opettajat sitoutumaan. Joo, ja tekemään yhdessä. Niin, että voisiko sitä koulua johtaa sillä tavalla sitten, että siihen ihan selkeästi niin kuin liittyisi ajatus tämmöisestä koulun avautumisesta siihen lähiympäristöön. Mm. Ja sitten vielä tietysti lähiympäristöä näihin, pitää muistaa nämä virtuaaliset. Aivan. Virtuaaliset oppimisympäristöt. Aivan. Ne on kuitenkin aika keskeisiä lasten ja nuorten elämässä tänä päivänä. Kyllä. Sekä se lähiympäristö, se fyysinen ympäristö, mutta se virtuaalinen Joo. myös. Joo. Et lapset elää siellä kuitenkin jo aika niin rikasta elämää. Et siinä mielessä ajatellen niin koulun ikään kuin avaaminen itsensä niihin ympäristöihin, niin se on varmaan rehtorin johtamisessa niin kuin aika haasteen paikka, että miten se tehdään. Ja jos jotain tämmöistä muutosta pitää tehdä ja muuta, niin kyllä se on suomalainen rehtori ja suomalaiset opettajat ja koulu, joka pystyy sen tekemään. Niillä on mahdollisuus. Me ei rajoiteta ja niillä on meidän myöskin, yhteiskunta. Niillä on myöskin se osaaminen. Niin. Kyllä, näillä mennään. Näillä mennään. Okei. Okay.